No niin, ja tervepä terve, arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla, ja jatketaan tänään Draugenia eteenpäin. Viime kerralla tosiaan korkkailtiin peliä, ja oltiin täällä oikein makosissa, kauniissa norjalaismaisemissa. Ja tosiaan tästä pientä mysteeriä oman siskon perässä täällä oltiin, ja piti tulla paikallista perhettä tapaamaan ja heille yöpymään, mutta ketään ei näy missään. Ja joo, tosiaan täällä ollaan, minä olen, en muista kuka tämän hahmon nimi nyt oli. Ja tosiaan mukana on myös Tydy, josta ei ole ihan varma, että kuka hän on meille. Onko hän meidän tytär vai ei. Mutta joo, vähän tällaista pientä mysteeriä. Jotain täällä on tapahtunut, ehkä mahdollinen lapsen kuolema. Ehkäpä. Ja joo. Viime kerran lopulla tosiaan, viimeinen jakso piti valitettavasti nahoittaa uudelleen, koska tosiaan nyt on vähän kaikenlaisia uusia asetuksia ja muita tässä ollut, jostain syystä ne pari ekaa jaksoakin oli vähän jotenkin sellaisia, ei ehkä niin smoothia. Mä sain ehkä siihen viimeiseen jaksoon nyt sitten uusnauhoituksella ehkä vähän paremmat settingit, mutta joo, se ei tosiaan ollut blindi valitettavasti, ja siitä vähän tapahtui sellaista, että kun mä vedin sen aika putkijuoksuna sen savein sit uudestaan, niin mä en esim. Tutkinut tiettyjä asioita, ja mä huomasin, että niinku jostain asioista se ei selkeästi kommentoinut, vaikka niitä kyllä käytiin tuolla siellä oliko ne nyt Fretlandien kotona kyllä läpi. Ja tosiaan nimet oli kans vähän sekaisin, mutta sinne tuli hyvää kommenttia. Nyt mä olin näköjään kyllä unohtanut. Elisabeth taisi olla meidän sisko, ja tämän tytön nimi oli Alice. Ehkä. En mä muista. Olisiko se ollut näin. Mutta joo, toivotaan, että asetukset pelittää ja saadaan jatkettua nyt pelailua silleen smoothisti eteenpäin. Vähän mua kuumottelee, kun tuossa kakkosnäytöllä edelleen pientä lagia, mulla siis itselläni pyörii tää tosi hyvin. Mä en tiedä, johtuuko tää siitä, että mä nauhoittelin tätä vanhan tyylisellä kovalevyllä. Eikä pysy mukana parempien settingien kanssa. Mut joo, nyt niistä lopetetaan ja ruvetaan pelaamaan. Tosiaan täällä ilmeisesti joku lapsi oli tippunut kuolemaansa, ja nyt me ollaan vähän niin kuin menossa tutkimaan sitä, että mistä hän olisi tippunut ja miksi ja mikä on homman nimi. Ja tästä me tosiaan viimeksi löydettiin ilmeisesti se paikka, mihin se tippui tuolta. Eli tässä oli tosiaan, no ei nyt varsinaista hautaa, mutta kukkia jätetty. Mutta kovasti nyt vaikuttaa siltä, että täällä nyt ei ole kyllä niin kuin vähän aikaan ollut kyllä mitään elämää suoraan sanottuna. Mutta Lisi taisi lähteä jo ylöspäin, niin lähdetään perässä. Perässä kattelee ja toivotaan, että hommat pelittää. Joo, sä oot täällä. Tästäkö se tippuu? You can see clear beyond the edge of the world. Right. It is awfully chilly. One Oh, second. teddy bear. We need to take you out walking more often. So, the girl fell from up here. Was pushed, you mean? Can you see where she fell? Mä en kyllä ehkä uskaltaisi hirveästi kurkkia, mutta he feels dizzy looking down. His heart does not favor heights. The stone he notices would be the likely terminating point of the fall. En tiedä, kyllä mua nyt kuumottelee tää. Certainly high enough to kill a child. If I had to go, this would be the way to do it. Soaring through the air like a bird. And landing like a rock. Okei, tää ei ollut taas, joo. Niin kuin mä viimeksi vähän puhuin, niin tässä on vähän aina välillä epäselvää, että mitkä on sellaisia niin kuin ajallisia dialogivalintoja, mitkä ei. If she fell head first on that rock, she'd have died instantly. Edward, honestly. You wanted to learn more. This is you learning more. She hit her head and fell into the bush where I found her doll. Happy now, Alice? I'm not. What was she doing up here in the first place? Playing? She was a child. Children play in dangerous places. There must be more to it. Let's find out where this path leads. No, absolutely not. I don't have time for this nonsense. Siihen se Now menee. daylight and Betty's still... You're still out there. Se me...
Se meni kyllä niinku melkoista raviaa kyllä siellä lapsista puheen ollen. Joo. Nää on vissiin vaan jotain oksia tai jotain. Mut joo, sillä en tosiaan tiedä, kun tässä nyt on niinku monessa eri kohtaa niinku selkeästi tuotu esille, että meillä on niinku tosi huono kunto. Niin. Lissy, slow down. I can't keep up with you. Who knows what's up there? It's not worth the risk of falling and breaking something. Lissy, are you there? Niin tavallaan, että onko meillä tosiaan, kun mä vähän epäilin, että onko meillä joku niinku sairaus tai joku vastaava, tai kävelykeppi, mutta ei meillä ollut. Mutta ollaanko me vaan niinku... Teddy, My word. Look away, Lissy. is this what happened to the villagers? They killed themselves? It's one body. Let's not jump to conclusions. Ugh, this is just ghastly. What made him do this? How long has he been? From the state of the body, perhaps a couple of weeks. It depends on temperature and humidity, of course. Niin hetkinen, mikäs me muuten itse asiassa loppujen lopuksi ollaan siis ammatiltamme? Joku siis niin kuin oppinut henkilöhän me ollaan, mutta siis niin me tiedettiin selkeästi ruumiista aika paljon. Mitä? Gutilgi mei. No meihän on siis niinku minä, tai siis minun. Miten se menee? What does that say? God forgive me. Don't God forgive me. suicides go to hell? Isn't that what your father said when Stop. your mother Don't. drowned herself? Sorry. Who was he? One of the Fretlanders? It's not Johann or Frederick. And he's too old to be Simon. Do you think this has something to do with Ruth? Maybe she came across the hanged man before she died, and it scared her. So she ran, and This happened later. there's some consolation in that, I guess. Maybe it's the killer. The guilt ate him up, and he offed himself. That's just speculation with no basis in fact. There's nothing more to do here. I'm going back. Let the poor soul rest in peace. Does it look like he's resting in peace? You're just going to leave him hanging? You're an insensitive brute. I'm here for Betty. It's tragic, but really none of my Oh, concern. Betty, always just Betty. You don't care about anyone else. What if that was me up there? Would you care then? All you do is obsess over a scarf and a hat and ugh. It's all I have of Betty. Betty, there she is again. Edward, the hanged man, he's someone. No matter what he did or didn't do, he deserves respect. Would you please just do this one decent deed? If not for me, then for yourself. Or for your Betty. Aika jännä, että miten niin. Se niinku edellisellä kerrallakin vähän silleen niinku aggressiivisesti. Tai jotenkin vähän silleen sanoa, että joo, että et huomaa muuta kuin peedi. Mutta joo, kun mä edelleenkin musta ei jotenkin tuu sellaista vipaa, että tässä olisi niinku isä ja tytär. Mä en oikein tiedä mikä vipa tästä tulee. Oishan se nyt silleen ihan kohteliasta ottaa se sieltä alas, mutta toisaalta se pitäisi kyllä sit haudata, et en mä tiedä onko se nyt sen parempi vaihtoehto, että sen vaan ottaa alas tohon. No, en tiedä. I'm going to be sick. I can't do this. Yes, you can. Teddy. Edward. I know you can. You've been through much worse. Onko? Mä en tiedä mikä takia meidän piti noin, tai musta tuntuu, että toi tuoli oli jotenkin ihan super kaukana, mutta...
Where are the Fretlands, Edward? It's been 2 days. If they're not back tonight, They're not coming back. perhaps they left after their daughter died. Was murdered, you mean? Isn't that what we think happened? Mä kyllä heitän niinku Any accident few linja. thoughts? When tragedy befalls them, Edward thinks people tend to look for a scapegoat. Perhaps she fell by accident. So you don't think it was murder? It's difficult to say with any certainty. The boy could have pushed her. You're really not helping. Can we talk about this tomorrow? I'm sorry. You're exhausted. I buried a corpse today, Alice. I know. I'm sorry. Why don't you sleep in the guest bedroom? The couch is fine. The Fretlands could still come home. All right. Just don't come crying to me if you wake up with a crick in your neck. I'll be up for a while, if you feel like talking. Joo, mut missä siis Alice? No, siis nyt, mä en tiedä miksi mun tuli jotenkin mieleen, että onko Alicea siis olemassakaan? Ollaanko me täällä vaan niinku yksin? Ja Alice on tyyliin, en mä tiedä, joku meidän kuollut tytär, mitä me hallusinoidaan. Tän tyylisiä niinku storeja ja muita niinku kikkoja on ollut kyllä niin paljon, että niitä jotenkin alkaa heti epäilemään nykyään kyllä. Ai että kun on, joo. Ilta-aurinko, viimeiset säteet. Mites mä juttain sun kanssa F:stä? I really thought I'd find Betty today. Well, I told you not to get your hopes up, Edward. I mean, we just got here. It's a big place. She could be anywhere. It's just the thought of her alone out there in the dark. She's a tough cookie. You're Betty. Tougher than you, teddy bear. That she is. Se on jotenkin jännä, kun se puhutaan niinku your Betty. Kun eikö se nyt kumminkin ollut niinku siis mun sisko? Niin, en mä tiedä. Joku tässä nyt vähän silleen niinku haiseemättä, mutta mä en tiedä tietysti, että tää sijoittuu jonnekin 1900-luvun alkupuolella, eikö se näin ollut, vai mihin tää sijoittuu. Niin ehkä nämä ilmaisut on vaan jotenkin sellaisia vähän erityylisiä. Minä en tiedä. What did you find? Someone tried to burn this. It's addressed to Mrs. Fretland. My dearest Anna. It's from her sister, Margaret. I really shouldn't. Really? How else are we going to figure out what happened? Keep reading. My dearest Anna, I miss you so very, very much. The baby is due soon, and I wish for our family to reunite before... It's been 7 years since the dreadful incident at the mine. Can we not convince Frederick and Johann to forgive and forget? I know there are things Frederick has not told me about what they found and why they parted ways. Their grudge is tearing us all apart. Frederick won't even let me speak to half of our neighbors, accusing them of treason. He's so very angry and full of regrets. It's eating him up. And we... And we what? The rest is unreadable. Margaret reached out to her sister, but I guess it didn't work. This was written before Simon was born, but burned recently. Joo, eli se on siis aika vanha. Vanha, vai minkä ikäinen Simon sit niinku? Niin, olisiko se ollut kumminkin joku... En tiedä, 7? Puhuuko sä vielä jotain? I feel restless. You should sleep. I'm not sure I can. But yes, I'll try. In a bit. Joo. Okei, eli siis mä nukun sohvalla ja Alice nukkuu... Uiss. Kiva. Onneksi sen säikähtänyt sua. Tää on ihan uskomattoman pimeätä. Ylös ei varmaan vieläkään pääse. Eipä. Todellakin pääsee. Joo, eli tää on ollut Ruthin huone ihan selkeästi.
Niin, eli hetkinen. Eli siinähän on tietysti taistelevat metsot, eli veljekset, siinä on Ruthi. Onko toi siis Simon? Onko Simon siis noin paljon vanhempi? Kun siinä kuvassa tuolla, siellä Storessahan musta niin näytti, että Simon ja Ruth oli niin aika lähellä toistensa ikiä. Siinä arkkuun laitettiin jotain. Olisiko hautaja? Niin. No jos nämä kaikki Ruthin piirtämiä, niin... Onks noi häät? Häät tai hautajaiset, mitä näitä nyt on? Niissä on vähän yleensä eri tunnelma, mutta tosta ehkä osannut silleen sanoa. Mitä siinä on? Siinä karhu, jolla on sika sylissä. Mikä juttu? Niin mulla oli zoomi. Mikä oli zoomi? Oli zoomi. Pupu. Ehkä. Joo, mä unohdin ton zoomin ihan täysin. Joo, okei, tää oli lastenhuone. No onko niinku pikkasen 5/5 parveke? Hei, keskellä kylää ja suoraan merelle. Mun mielestä aika nice. Aika nice. Kyllä kelpas. Kyllä kelpas. Ja suksetti sauvat, totta kai. Kuka täällä on sytyttänyt kyntti? Poltaanko mä piippua? Olettavasti, koska tosta ei tullut mitään sellaista, että kuka täällä on polttanut piippua. Musta tuntuu, että tää on ehkä makkari, vai eikö? Tää on makkari. Tää on kumminkin vaan niin vaan onks tää joku guest roomi sitten, joo, eli makkari on. Niin, eli tästähän se puhuu, että me oltais voitu nukkua täällä, joo. Joo, eli niitten makkari on sit kiinni, mikä on epäilyttä. Ja silleen, että vaikka tässä ei nyt periaatteessa ole mikään kuumotustunnelma, niin mua jotenkin kuumottaa kyllä täällä. Hetkinen. Oliko... Halo? Oliko tässä oviaukko koko ajan? Nyt oikeesti. Nyt heittää vähän päässä. Oliko tää koko ajan tässä? Ei, nyt musta tuntuu, että mä kyllä kuvittelen. Miten mä en huomannut tota? Uskomaton. Tää pitää kyllä katsoa jälkikäteen, että olinko mä hullu vai en. Mitä tää puhutaan? Hirveen pitkää tekstiä. Mä luen tän silleen niin nopeasti läpi. Joo, siinä ei mitään ihmeellistä. Old letter yesterday erheestä Johan. It's from American gentleman, Mr. Edward Horn, eli me. Niin, eli siis mä luulin, että sitä mä vähän ihmettelin, että miksi se puhuu niinku Hannoverista, mikä on siis Saksassa, mutta siis ilmeisesti Massachusettsissa on joku Hanover. Joo. Dear Margaret is no longer with us. Eli Margaret on kuollut. Joo. The letter said Elizabeth from me forever. His sister has not arrived yet. Alright, Mr. Hardy. Today Johan is not comfortable. Okei. No ei siinä nyt hirveästi mitään. Ei, olisi nyt... Ota. Joo. Käännä sivu. Siis miten mä käännän se sivu? Eiku niin mun pitää vaan klikata. Mä en tiedä miksi mä painan niinku vasteen. Joo. Joo. I think Ruth is hiding something from me. Joo. Simon stopped by today with a gift for Ruth.
Eli onko siinä nyt vähän, siinä, niin, kyllä se nyt vähän haiskahtaa, että niillä on jotain ollut kyllä tällaista, no, lapsenomaista meininkiä. Kiitosta. Joo, mua vaan häiritsee ihan super paljon, että miten mä en oikeesti huomannut tätä huonetta. Her drawings, joo. Okei, eli sisko ei oo kyllä näkynyt täällä. Someone damaged our boat during the night. Third one this month. She has left us. Our dear Ruth is gone. I can't believe it was Simon's doing. He too is now gone. Okei. Mitä Simonille kävi? Okei, siinä oli vissiin kaikki sivut. Joo, mua nyt vaan ihan siis super paljon kuumottelee, koska mä en oo ihan varma, että oliko tää huone tässä alun perin vai ei. No joo, kyllähän me totta kai pianoa nyt osataan. Draugen Waltz lähtee saman tien luikauksella. Joo. Oishan se ihan siistiä. Ja saavutus avattu, totta kai. Kaikki saavutukset otetaan tästä pelistä, mitä on otettavissa. Näin se vaan on. Mut siis jos mä tulin täältä, niin... No on se ehkä mahdollista, että koska siis toi on kumminkin niin pimeä, että mä oon sit vaan tästä tullut jotenkin silleen. Joo, okei. Ehkä se oli, kyllä se oli siinä. Kyllä ei täällä mitään outoa tuu tapahtumaan kumminkin. Joo, mennään vaan nukkuu. Petiin vaan. Sä kyllä aina tuut sieltä silleen vähän ikävä yllätti. Ja siellä loimua. Kyllä höllii. Höllii vissiin näytöohjaintakin, kun alkoi huutaa vielä enemmän. Eikö tää ole tää, mikä me ollaan luettu? Mun mielestä on. Joo, mä mietin, olisiko me nyt periaatteessa pystyty... Niin. Joo, koska siis näitten tutkimiset mä siis kippailin silloin, kun mä jouduin vetää uusiksi sen alun. Oliko tää aikaisemmin? Tätä mä en kyllä itse asiassa muista. Hei! That's the Grovik Stave Church behind them. All those hopes and dreams ground to dust by misfortune. Eli siis veljekset, jotka... naisiskokset, jotka oli vielä niinku twin sisters. Nyt on kyllä. Ei, mut siis hetkinen. Siis nehän oli itekin. Eikö ne ollut kans twin veljekset? Kyllä vähän jotenkin haisee. Mut siis niinku Margaret oli siis niinku kuollut ilmeisesti. Tai jotenkin, niin. Joo. Mut joo, toi mulla jäi tutkimatta silloin tosiaan. Mikä se on? I almost forgot putting this aside when I lit the fire. A Christmas present to Ruth. From Simon. Simon gave that book to Ruth. But who burned it? Johann or Anna, if they believed Simon killed her. But they were friendly, right? Simon and Ruth. Before... I imagine so. And we know the sisters were close. I still don't understand why the brothers had a falling out. Whatever drove a wedge between them, it was big. Tämä on kyllä mielenkiintoista. Mutta joo, eli tämähän oli niin, se olisi joku accidentti, mikä tapahtui siellä mainista. Jotain häntä sieltä... Niin, ja sit siellä kuoli porukkaa.
aikaa. Joo, eli mä nukun siis siinä. Joo. Ja katsotaan peilin nyt varmuuden, onko sama herrasmies vielä kurkkaa. You do look exhausted. Go to bed, Edward. I'll tuck you in. Place hat. What are you doing? Betty will want these back. I don't think it's healthy Not now, to... please. I'm exhausted. I feel restless. You should sleep. I'm Joo. not sure I can. Mä menen But saman yes, tien I'll nukkumaan. try. In a bit. Quite the day, huh? I'm ready to pass out. Where will you sleep? I'll be up for a while. My mind's simply racing. Don't stay up late. Wake me if you hear the Fretlands arriving. Of course. And I'll keep my eyes open for any ghosts that might want to haunt you in your sleep. There are no. Hush now. Sleep. Jos me herätään taas siihen, että tää tapahtuu jotain asioita, niin mä en ala. No, saavutus ainakin. Day 3. Joo, ei ainakaan... Onko me jotenkin vinossa? Okei, niin meillä on vielä noustu. Touch. I will find you again. Joo. Vaikuttaisi, että on... Onko toi ollut kiinni toi vero? Mua jotenkin epäilyttää tää talo myös hyvin paljon. Täällä asiat vaihtuu. Lissy? Ja kerta Hoods. Mut joo, tää on vissiin ainakin ihan niinku silleen aamu, että nyt ei herätty keskellä yötä. Mikä lupaa ihan hyvää. Betty? Is that you? Lissy? I'm upstairs. Kai mä tuun sinne sit suoraan. Joo, ja tää on ainakin paikallaan, että ehkä se oli alun perinkin täällä. This is her room. Are you paying attention? Ruth, Joo, mä kävin täällä jo. can you imagine? One moment you're living a perfectly happy life, and then... nothing. Darkness. Forever and ever. Maybe there's something here that can tell us what happened to her. This is a waste of my time. We might be the only ones left to tell her story, Edward. You're just being melodramatic. I'll help you look. Joo, nää mä tutkin. Ruth was an artist. This is very primitive. Have you ever met a child, Edward? She wasn't Monet, she was 8. This must be the village church. That's Ruth and her family on one side of the aisle, Simon and his father on the other. A community divided. Totta. Mahdollisesti. She found something. Where's that supposed to be? The cave. Or the... Mine. It could be. But what did she find? something important enough to draw. Aivan, eli se on siis se maina. Niin, mä jotenkin... Niin, no joo, en mä tiedä. En osaa tulkita. No tää on selkeä. That must be Ruth and Simon's fathers. Perhaps. They weren't on the best of terms. They look like they want to kill each other. To a child, maybe it looked worse than it was. Children are more insightful than you give them credit for, Teddy Bear. True and true. Draugen. Hey, the undead monster from those folk tales you read. What an odd
book for a child to have? I don't know. Children love scary stories. This looks interesting. Read some of it to me, please. In Norwegian folklore, the appearance of Draugen, the reanimated corpse of a drowned mariner, heralds death. Draugen haunts the black seas in a shattered boat. The beast has a man's body and wears a sou'wester, but instead of a head, there is tangled seaweed, and the revenant's chilling cry freezes mortal blood to ice. Draugen has the power to enter the dreams of the living. If you wake from such a dream, you have been spared, though someone close to you... That's enough of that. It's nonsense, of course. Not something a child should be reading. Do you think Draugen took our boat? Maybe he's out there, on the fjord, waiting for nightfall so he can return to shore. No. And your soul lacks poetry, Edward Charles Harden. I pity you. Joo, ja pelin nimihän on Draugen kumminkin, että onko tässä kumminkin joku yliluonnollinen elementti? She made her bed that morning. Before she... Or her parents did. It doesn't matter. It tells us nothing. Why are you like this today? Betty's not the only person in the world that matters. She matters the most to me. Ain't that the truth? Okei, tätä mä en itse asiassa muuten huomannut. Ruth never finished this. What does that spell? F-O-R-B. For Banelson. The curse. Who's that figure supposed to be? It's creepy. It looks a bit like the Draugen in her book. A figment of her imagination. But the box she drew... It looks like this box under her desk. Really? Let me see. Pull it out. What is this? I believe this might qualify as actual treasure. Is that Norwegian money? Sort of, but ancient. Viking coins. Are they valuable? Not in terms of monetary value, but historically. Well, they belong in a museum. Looks like Ruth had her own private museum. Why would a child have these artifacts? She must have enjoyed collecting and playing with them. These are much too precious to play with. She should have given these to an adult. She was a child, Edward. To her, they were just shiny toys. Wait! The pin! On the doll! This is where it came from. Her collection. But where did she find these treasures? Se on sieltä mainista. Perhaps the mine. She may have found a gravesite. Wherever she found them, she wanted to keep them hidden. You think someone found out? These items wouldn't necessarily be worth much, except to a historian or archaeologist. What if this is how... I mean, if someone learned she'd been collecting treasures, they might be willing to do terrible things. There's a story here. The treasure box, the drawings. The overactive mind of an imaginative child. She didn't imagine the Viking artifacts. You shouldn't be so dismissive. The drawings could be her way of dealing with traumatic events. This is what happens when I read you the principles of psychology. You get notions. You say that like it's a bad thing. Ruth was troubled. The village was troubled, and... Is that a bell? Church bell. Someone's here. Maybe... Betty. Why would Betty ring the church bell? Perhaps she's in trouble. I need to get to the church right now. Wait, isn't it more likely to be the person you saw the other night? We should be careful. I told you, I'm not sure that was anything. Come on. Go ahead. I'll catch up with you before you get there. I need a minute to think about all of this.